Haittaa. Ei avautu. Hieno! Hieno! Sielläkin jää nukka. Toinen jäi. Hyvä. Jop. Lähetään viikon päästä. Tarinahan oli, se oli ajanut Pyhäjärveltä. Kai se oli sillä viikon päästä. Ei huono.
Ei vittu! Se seiskaan. Ei. Milloin rupesit? Niin, koitin. Se oli aika hyvä. Koitin heittää. Ei. Mikä heitto tuo on? Oi vittu kohdus! Se pärjää täällä ok. Vittu. Pääsit sano. Pääsit ylös. Pääsit sieltä alas. 4. Se on siitä hyvä, että me... Oi. Vittu! Meinasitko, että et tyhjennä niin?